Kello on aamulla vartin yli 5. Tämä on ehkä kaikista paras aika kuvata video, koska tässäkin huoneessa kaikuu sen verta. Joten mä puhun pikkusen hiljempaa, ettei arvon naapurin herää. Puhutaan vähän tämän kanavan tulevaisuudesta. Kuten olette varmasti huomanneet, niin videoita ei tule silloin kun luvataan. Esimerkiksi viime sunnuntai jäi välistä ihan kokonaan, koska mulla ei ollut minkäännäköistä fiilistä editoida. Ja yleisesti ottaen mä oon tässä viime aikoina vähän funtsinut koko mun YouTube-uraa, vaikka ei mulla minkäännäköistä uraa ainakaan tietääkseni vielä ole. Mä en saa rahaa tästä, vaikka mulla on partnershippi. Mulle ei ole parin kuukauteen maksettu mitään, johtuen varmaan siitä, että mä en ole verokorttia toimittanut ja mä en pyytänyt mitään rahoja sieltä ja tälleen. Tällä hetkellä mä käyn kuitenkin ihan palkkatöissä, olen käynyt viimetteet pyöreästi 2 vuotta. Mä en ole missään vaiheessa kokenut YouTubea mun työpaikkana, koska ei näillä katsojamäärillä, ei näillä tilaajamäärillä sun muuta. Ei, tästä ei saa työtä tekemälläkään. Tai totta kai, mä tiedän, että mä pystyisin saamaan itselleni enemmän katsojia ja enemmän tilaajia sillä, että mä olisin vitun hyperaktiivinen ja että mä editoisin videoita niin kuin vitusti överisti, mut mun mielestä se pääpointti on se, että itse nauttii siitä. Ei se, että sä väkisin pakotat itses pelaan jotain peliä, teet siitä väkisin jotain kommentaaria, heität vitun hyvää läppää sinne väliin ja ei. Siis mulle tärkeetä on se, että tekee siitä videoa, mitä sä haluat pelata ja sä teet siitä videosta sunlaises. En nyt sano, että tässä ihmiset, en nyt ala ketään nimeen, mutta jotkut saattaa jo arvata, kestä mä puhun tai kehkä mä vertaan, olisi sellaisia, että he tekee väkisin videoita. Siis mä tiedän, että nämä en jatkakaan asiasta yhtään sen enempää. Mutta kuitenkin mä tiedän, että mä saan tän kuulostaan todella ylimieliseltä ja silleen, mut mä toivon, että te ette ymmärrä sitä sillä tavalla. Mä koen, että tän kanavan piikki on mennyt jo niin kuin vuosi sitten taaksepäin ja puhun katsojapiikistä, että tällä hetkellä, mitä mä oon noita statistiikkoja kanavasta kattonut, niin se on pelkkää alamäkeä. Tilaajia lähtee, katsojia lähtee, kommentteja tulee vähemmän, tykkäyksiä tulee vähemmän, niin fuck that. Mulle ei ole pääpointti videoiden teossa ikinä ollut se katsoja, tilaaja, tykkäys, kommenttimäärä, vaan se, että mä itse nautin siitä materiaalista, mitä mä sullon pihalle. Mä en väitä, että jokainen määrä X-videoita, mitä tälläkin kanavalla on, olisi sellaisia, mistä mä olisin jokaisesta itse nauttinut. Mutta viimeaikaisimmat videot, mitä mä oon lyönyt pihalle, on ollut sellaisia, mitä mä oon nauttinut editoida, tehdä, laittaa pihalle, katsoa itse uudestaan. Koska ihan oikeasti jokainen YouTubettaja katsoo omia videoitaan uudestaan. Valehtelematta. Siis mä väitän oikeasti, että jokainen katsoo jossain vaiheessa. Mä oon viime aikoina katsonut mun vlogikanavan vanhempia materiaaleja läpitten ja pelikanavalta ja tolleen. Niin. Mut minkä takia mä hain mun puhelimen tähän ja tää sähköposti pisti todella paljon mut miettiin asioita. Mä sain kutsun Skifest-tapahtumaan. Pyydämme sinua osallistumaan työpajamme tapahtumassa. Paikan päällä työpajallamme
tulee olemaan monitori, johon liitämme pelikonsolin, suluissa sinusta riippuen myös teistä mikä, sekä kaiuttimet ja livestriimauskamera. Tehtävänesi on tehdä juuri sitä, mitä teet parhaiten, YouTube-videoita. Okei, tähän mä lyön rajan. Mä en tee parhaiten YouTube-videoita. Mä kehtaan väittää, että mä teen töitä, siis mun nykyistä työtä, mä ajan kuorma-autoa, mä olen runkolinjakuski öisin. Mä kehtaan väittää, että mä teen sitä ihan pikkusen paremmin kuin näitä videoita. Niin mitä vittua? Anteeksi nyt, mä veikkaan, että sieltä Skifest-porukasta joku saattaa katsoa tän videon. Mutta fuck that. Ei mua ihan oikeesti tässä vaiheessa enää kiinnosta. Jaksotamme tubettajan läsnäolen paikan päällä pääasiallisesti kahteen osioon. Yksi pelailu, striimaus ja mahdollisesti kävijän kanssa jutteleminen, jutustelu ja pelaaminen. Myös omien preferanssi mukaan. Pelailu, striimaus, mahdollisesti kävijöiden kanssa jutustelu. Mä oon todella sosiaalisesti sulkeutunut ihminen. Mä hyvin huonosti pystyn tosta vaan juttelemaan randomin ihmisen kanssa. Totta kai asia on eri sitten jossain niin kuin YouTube-tapahtumassa, jossa mä todennäköisesti en tule enää käymään, koska I don't give a fuck. Pelailu, striimaus. Nykypäivänä tää mun pelailu kautta striimaus on vähän siirtynyt yksitoikkoseksi. Te, jotka seuraatte striimejä, tiedätte, mä pelaan pelkästään runeja oikeastaan. Okei, viimeisin peli, mitä mä oon striimissä pelannut runen ohella, on Runescape. Juurikin se. Stick of the Root. Yksi maailman parhaista peleistä. Mä en halua tehdä siitä pelikanavalle videoa, mä palaan tähän ihan justiin. Mut siis aivan uskomattoman hyvä peli, jumalauta. Anteeksi, olen lievästi alkoholin vaikutuksen alaisena, pääsin töistä kahdelta. Ja koska valvon yöt, nukun päivät, niin mulla on tässä vielä hyvä aika yökkali ja vitun alkoholisti. Okei, jaksotamme tubettajan läsnäolon. Kohta kaksi, tiivis tai laaja esittely YouTube-videoiden tekemisestä. Videoiden editointi, suunnittelu ynnä muut tekniset työvaihteet. Suluissa kaikkia ammattiniksejä ei tietenkään ole pakko kertoa. Siis jumalauta! Mä en oo ikinä käsikirjoittanut yhtään pelivideoa. Mä editoin sillä fiiliksellä, mikä mulla nyt sattuu silloin oleen päällä. Välillä mä tykkään editoida silleen, että siitä tulisi edes jollain tavalla hauska siitä editoinnista. Joku MLG-parodia tyylinen tai tälleen, vaikka mä en niitä nyt osaa tehdä ja tolleen. Mulla ei ole mitään tiettyä tyyliä, miten mä editoin. Mulla ei ole mitään vitun käsikirjoitusta, koska mun mielestä se olisi hyvin naurettavaa, että mä teen pelivideosta käsikirjoituksen. Useimmiten mä oon huomannut, että tällä kanavalla parhaiten menestyvät videot on pelitestailuja simulaattoreista. Yllättäen, koska UIG-simulaattorit on täyttä paskaa. Ja mä kehtaisin väittää, että ne on suurin syy, minkä takia tällä kanavalla on tällä hetkellä 16 000 tilaajaa. Kaikkia ammattiniksejä. Juu. Kyllä. Ammattiniksejä. Mä olen ammatiltani yhdistelmäajoneuvon kuljettaja. En videoeditoija, tai kuvaaja, tai käsikirjoittaja, tai mikään muu. No te ette nyt sitä voinut tietää, mutta kuitenkin. Viime vuonna kävijöitä oli 10 000. Ihan suoranaisesti mä oon saanut monen monta kutsua moneen eri tapahtumaan. Mulla on ihan sama, että onko siellä tapahtumassa 1 tai 2 kävijää. Tai 2000, tai 20, tai 200 000. 90% todennäköisyydellä mä en tule käymään siellä tapahtumassa. Koska me. Mä teen töitä aivan vitusti liikaa tällä hetkellä. Mulla ei ole aikaa. Mä rajoitan. Mä lyön mun työnteon tällä hetkellä kaiken muun edelle, koska tää on mulle vaan harrastus. Niin en mä halua, että mun harrastus tulee mun työn edelle. Totta kai asia on eri siinä vaiheessa, jos mulle maksettaisiin siitä niin kuin mun kuukausipalkan verran, että mä oon 2 päivää jossain tapahtumassa. Et jumalauta, kuka vittu ei halua rahaa? Come on!
ei jumalauta maailmasta löydy ihmisiä, jotka ei halua rahaa. Totta kai ihmisiä löytyy. Vittu, en mä tiedä rahalla paljon paskaa. Tää asunto valitettavasti maksaa. Tavara, mitä mä suunnan sisään, aka ruoka kautta juoma maksaa. Okei, mä saan hanasta vettä ilmatteeksi. Mä nyt satun tykkäämään alkoholista, se maksaa. Niin kyllä sitä rahasta on jotain hyötyä elämässä. Joten jos mä saan parin päivän tapahtumasta mun nykyisen kuukausipalkan tai enemmän tai vähemmän verran rahaa, niin kyllä mä nyt otan sen tarjouksen vastaan. Jumalauta, se jätkä, joka väittää, että en mä mennyt sinne rahan takia, vaan kokemuksen takia, ja saa kyseisestä tapahtumasta, puhutaan monista tuhansista euroista, niin puhuu täyttä paskaa. Mutta tää pääasia, mikä mulla pisti niin kuin ihan suoranaisesti vituttaan, oli tää viestin lopussa oleva teksti. Tapahtuma olisi myös loistava tilaisuus sinulle saada ponnahduslautaa kanavallesi. Ja mä nyt en, anteeksi, mun pakastin pitää vitullista meteliä. Mä nyt en löydä täältä sitä. Hetkinen, mun on pakko etsiä se nyt. Täältä löytyy. Löytyikin vielä yksi viesti, mitä mä en aiemmin löytänyt. Otamme mukaan pieniä tubetteja, sillä sitaateissa isommat kihot eivät ole välttämättä valmiita tarjoamaan läsnäoloaan palkatta. Ensinnäkin, mitä vittua? Miksi te ette edes kysy? Te otatte suoraan yhteyttä johonkin pienempään tubettajaan. Mä kehtaan väittää, että Suomen YouTube-skenestä löytyy ihmisiä, jotka suostuu lähteen ihan ilmatteeksi tällaiseen tapahtumaan, jos heille tarjotaan matkat, majoitus, ruokailu. Ihan oikeesti. Älkää lähtekö sinne, että lähette niinku kattoon sieltä YouTuben alapuolelta. Sieltä niinku 20 000 tilaajan alapuolelta porukkaa. Ja valkkaatte sille, vittu, toi on hyvä jätkä, koska en tiedä, en seuraa hänen videoitaan, mutta sillä on näin paljon tilaa ja hän voisi lähteä ilmaiseksi. Koska sinähän saat, anteeksi, mä luen tästä. Sinulle tämä olisi tietenkin, ei hetkinen, joo. Mistä mä luin sen aiemmin? Täällä oli joku niin kun, että saat ilmasta mainostusta kanavallesi ja tälleen. Mutta täällä, sinullehan tämä olisi tietenkin loistava ponnahduslauta julkisuudelle. Okei. Miten mä lasken julkiksen? Mä itse lasken julkiksen sellaiseksi, joka niin kun pyörii telkkarissa ja tälleen. Mä en halua mikään vitun MTVn yötsättiin juontajaksi. Tai niin kun, siis mun käsitys oikeasti julkiksesta on se, joka pyörii Seiskassa ja näin poispäin. Mä en halua sellaiseksi. Mä en halua mitään vitun ponnahduslautaa julkikseksi. Mä koen tällä hetkellä, että mä olen ihan täysin tunnettu jo, mitä mä niin kuin haluan. Siis moni saa tästäkin väärän käsityksen, mutta mä en pidä itseäni mitenkään julkiksena tai tunnettuna. Mulla on mun pääkanavalla 26 000 tilaajaa, tällä kanavalla 16 000 tilaajaa. Jos ne laskee yhteen, se on 42 000 tilaajaa. Ei niitä voi laskea yhteen, koska mä tiedän, että moni teistä tänne kanavan katsojista seuraa mun vlogikanavaa. Joten niin. En mä vaan koe, että niin kun mä voin YouTuben kautta saada julkisuutta. Asia on totta kai eri siinä vaiheessa, jos mulla on satoja tuhansia tilaajia. Relaxing end. Miljoona tilaajaa, Suomen media ei välitä. Okei. Tätä on vittu niin vaikea pukea sanoiksi tätä mun vittuuntuneisuutta tosta sähköpostista. Mä vielä kerran pyydän anteeksi Keyfestin porukalta, mutta siis niin kun, älkää käyttäkö tollasia sanoja, koska se on vaan mun mielestä todella väärin. Mä en muista, mistä vitusta mä oon kaikesta puhunut tässä, mutta jossain vaiheessa mä sanoin jostain, että palataan siihen kohta. Musta tuntuu, että mun pitää katsoa tää materiaali läpi, mutta mä veikkaan, että mä sanon sen
ihan näillä näppäimillä, että mikä se asia oli. Nyt kun tämä asia saatiin käsitellyksi, niin palataan takaisin siihen YouTubeen, ihan mistä aloitettiinkin. Mä en halua, että tästä kanavasta tulee pakkopullakanava, että mä teen pakon edessä videoita. Koska ihan näin suoraan sanottuna mä ehkä yritin hakea jonkunnäköistä katsoja kautta tilaa ja boostia sillä, että mä uppaan tiettynä päivänä viikosta videon. Koska yhden kanavan kautta, en sano nimeä, sain tällaisen vinkin, että jos sä haluat olla YouTubettaja, niin ole täsmällinen videoiden suhteen, että uppaat joka viikko tiettynä päivänä tyyliin. Mä en saanut tätä henkilökohtaisesti, vaan hän sanoi tämän videolla. Ja mä ajattelin, että on todella hyvä idea. Mutta kun tässä nyt on viimetteen, sanotaan, että viimetteen puolen vuoden aikana se nähty, että mä en pysty pysyä siinä viikoittaisvideoajassa, niin mä perun sen nyt kokonaan. Tää kanava palaa siihen, mitä tää oli vuosi sitten, että upataan videoa silloin, kun on materiaalia kautta fiilistä. Nykyään mä teen keskimäärin 10 tuntia töitä päivässä, 5 päivää viikossa, joskus 6 päivää, niin mulla ei välttämättä ole aikaa pelaamiselle niin paljon. Tällä hetkellä mä nautin mun työstä erittäin paljon. Tää mun nykyinen duuni on sitä, mitä mä oon hakenut siitä asti, kun mä sain ajokortin, C-kortin, kuorma-autokortin. Mä olen siis runkolinjakuljettaja. Ajelen vähän ympäriinsä, missä nyt sattuu. Vien leipää työkseni paikasta A paikkaan B, että jakelukuljettajat saa ne ajallaan jakoon. Firmasta en kerro sen enempää, koska en koe tarpeelliseksi. Mun haave ehkä olisi joskus tehdä videoita työkseni, mutta koska mä en pysty panostamaan niihin tällä hetkellä ja mä en halua ottaa sitä riskiä elämässäni, että mä kulutan itteni loppuun tekemällä mun työtä ja videoita, niin mä koen paremmaksi sen, että mä teen videoita silloin, kun musta tuntuu sieltä, eikä päivittäin, joka toinen päivä, viikoittain, vaan silloin, kun siltä tuntuu. Musta tuntuu, että tää asia, mistä mä sanoin aiemmin, on tää pelit ylipäätään. Mä oon just hankkinut uuden koneen. Monet varmaan ajattelee, että se on hankittu juurikin sen takia, että mä pystyn pelaamaan parempia pelejä. Ei. Sen uuden koneen tarkoitus on se, että se elää pidempään ja mä saan nopeammin videoita pihalle, aika ne rendaantuu nopeammin. Pystyn sitten jatkaan sitä samaa YouTuben katsomispaskaa, mitä mä aiemmin oon tehnyt. Ja tää video tulee olemaan niin sekava, mutta fuck that. Ja että se kone tulee olemaan pitkäikäisempi kuin tää mun pakettikone, minkä mä ostin justiin. Kanavan tulevaisuudesta, mitä videoita täältä tulee löytyy. Te ette tule enää ikinä näkee Minecraftia. Mä kehtaan väittää näin. Todennäköisesti ollaan oireen. En usko, että tullaan vetää läpi, vaikka se on ihan lopuillaan. Mulla ei ole minkäännäköistä fiilistä pelata sitä läpi. Kalja liikaa. En uskalla sanoa siitä vielä mitään. Mulla on kämpässä oikeastaan kaikki vielä kesken. Mulla on tuo pelihuoneessa vitusti laatikoita vielä, mitkä pitäisi purkaa. Ja elakato pitäisi asentaa koneelle ja tälleen. Ja muuta. Pelitestailu ja jos uikee, tekee jotain paskoja simulaattoreita lisää, niistä tulee. Ja totta kai peleistä, mitkä mua kiinnostaa. Mä en halua pelata pelejä, mitkä mua ei kiinnosta. Mä saan jatkuvasti kommenttia, tai no jatkuvasti ehkä kerran viikossa, että testaa tätä, testaa tätä, testaa tätä. Yleensä kun mä saan kommentin jostain videoon jostain pelistä, että
testaa tätä. Mä katon pelistä trailerin, saatan katsoa 5-10 minuuttia jotain pelivideoa ja totean sen perusteella, että vittu mitä paskaa, en kyllä ajatellut kokeilla. Niin siis mä oon todella vaativa pelien suhteen. Parhaat pelit, mitä mä oon elämäni aikana pelannut, on RuneScape, South Park, The Stick of Truth, The Forest. Vittu, Nessillä kaikki pelit. Niin. Mä oon todella vaativa. Jotain simulaattoreita saattaa olla, mistä mä tykkään, Euro Truck Simulator esimerkiksi. Paskat simulaattorit, mä tykkään niistä niin kuin viihden mielessä, että mä saan ihan vitun hyvät naurut niistä. Mutta sitten taas se pelattavuus on täyttä paskaa, mutta niistä mä nautin tehdä videoita, koska mä tiedän sen, että mä itse nautin kuvata, editoida ja pistää sen teille näytettäväksi, koska tekin nautitte siitä materiaalista, mitä mä pistän pihalle. Ja nykyään toi mun editointityyli on vähän erilainen. Aiemmin se oli silleen, että mä avasin pelin, pistin nauhoituksen käyntiin 20 minuuttia suoraa puhetta ja pelaamista. Ja that's it. Ei minkäännäköisiä leikkauksia. Editointi, intro ja loppufeidaus, that's it. Nykyään mä oon paljon kriittisempi sen suhteen. Mä haluan leikellä tyhjät kohdat pois. Mä en pysty enää tuottaa sellaista kommentaria, mitä mä oon pystynyt aiemmin tuottamaan, eli 20 minuuttia jatkuvaa puhetta. Mä keskityn nykyään enemmän siihen peliin ja näin. RuneScape-videoita tällä kanavalla tuutte todellakin näkeen, koska mä oon saanut ihan totaalisen boostin siihen peliin nytten. Mä nyt oon valitettavasti käyttänyt aivan vitusti liian monta vuotta elämästäni siihen peliin. Mä aloitin 99, lopetin kun EOC tuli, aloitin kun 07 tuli uudestaan, lopetin heti sen jälkeen. Jatkoin, mitä 2 vuotta sitten, ja ei, onko sitä 2 vuotta? Ei, vuosi. Vuoden verran joo, vuoden verran olen pelannut aktiivisesti, ja loppua ei vaan näy. Että niin, mä nykyään mieluummin striimaan, kun teen pelivideoita. Minkä takia? Koska mä nautin siitä, että mä pystyn kommunikoimaan katsojien kanssa. Mä saan suoria ohjeita katsojilta, että mitä tehdä. Te näette sen live-reaktion. Esimerkiksi jos mä pelaan runea ja mä saan jonkun helvetin hyvän dropin. Te näette sen live-reaktion. Mä en välttämättä saa sitä niin kuin, kun mä nauhoitan. Koska yleensä jos mä nauhoitan runea, mulla ei ole facecamia siinä mukana. Niin. Näillä puheilla jatkan asiaa sen verran, että Twitchissä kaikki käyttäjät unbännätty, paitsi siellä 5 ihmistä, jota ei ole sattuneista syistä. En ala nimeä, saatte ihan itse tulla koittaa, että onko akko unbännätty vai ei. Siinä meni 1,5 tuntia vähän ylitten varmaan, kun sain unbännättyä kaikki. Mulla on siis, tai siis sain Twitchissä sellaisen komennon käyttöön kautta mas unbän, ja se automaattisesti unbännäs kaikki. Niin. Mä en tiedä kuinka usein mä striimaan esimerkiksi runeja tai mitään muuta peliä, mutta sen mä tiedän, että tänään, kun tää video nyt joskus saadaan pihalle, mä en tiedä miten mä editoin tän, kello tulee 5:45, tulee se on 5:45, mä oon kohta menossa nukkuun. Mut kuitenkin tänään 10:00 illalla jatketaan The Walking Dead, ja en tiedä missä seasonissa me ollaan, vissiin ykkösessä, ei mitään käsitystä. Twitch.tv/Vlogtunder. Tähän loppuun TLDR, eli Too Long Didn't Read. Kanavan elo jatkuu, mutta hyvin harvoin, koska ei ole fiilistä. Mieluummin striimaan. Twitch.tv/Vlogtunder, käyttäjäsi on todennäköisesti unbännetty sieltä. Tervetuloa seuraamaan tänään 22.00 eteenpäin. En tiedä kuinka pitkään striimataan. Mulla ei ole mitään tiettyä striimiaikataulua ja näin poispäin. Jos on kysymyksiä, kommentit on vapaana joillekin teistä. Jotkut olette saaneet bännit. You mad? Niin. Ei mitään. Minä kiitän tässä vaiheessa. Me palaamme
ensi pelivideon merkeissä, joka on mahdollisesti Rune Progress-video, en tiedä. Katsotaan, mitä mä saan pihalle. Ja näin. Se on.